Joo, hyvää iltapäivää. Kello on 2 ja seuraava puheenvuoro. Ja tosiaan mä oon Leo Lähteenmäki Siskolta, insinööri. Toimenkuvana on tietoturvatuotteet. Ja tänään ajattelin, että puhuttaisiin jostain vähän uusista jutuista, vähän uusista lähestymistavoista tietoturvaan. Ja miksi näin? No, täällä on muutama tämmöinen, sanottaisiko, megatrendi täällä IT-maailmassa, ja näistä ei nyt toivottavasti kukaan ei ole kovin paljon eri mieltä mun kanssani siitä, että pilveen siirrytään, työkuormat menee pilveen, enemmän ja enemmän sovelluksia pilvessä. No, sit mobiliteetti lisääntyy, yhä suurempi osa työstä tehdään paikasta riippumatta, asiakkailla kotona, lentokentällä, missä vaan, tämmöinen perinteinen työpaikan merkitys vähenee. No, sitten on tämmöinen kuin Internet of Everything tai Internet of Things, millä tarkoitan sitä, että yhä enemmän laitteet liittyy verkkoon. Ja nyt sitten puhutaan, että kaiken maailman taloautomaatiot ja leivänpaahtimet, sun muut vehkeet tulee verkkoon. No, näin niin kuin verkko tietoturvan kannalta, se tarkoittaa, että meille tulee lisää tavaraa kiinni. Ja sitten on tämmöinen asia kuin salauksen lisääntyminen, josta nyt käytän tuommoista nimitystä, internet menee pimeäksi. Salatun liikenteen määrä kasvaa koko ajan, ja nyt voidaan varmaan pikkuhiljaa lähteä siitä, että SSL:n osuus alkaa olemaan kohtapuoliin 100. No, mitä tämä sitten tarkoittaa? Eli jos me ajatellaan tämmöistä perinteistä tietoturvamallia, niin tämä oli tämmöinen kananmunamalli. Eli meillä on tämä oma turvallinen verkko täällä, ja sitten ostetaan erinäköisiä laitteita, joita me edelleenkin kyllä tietysti mielellään myydään, siihen verkon reunalle, jotka pitää pahan ulkona ja hyvän sisällä. No, jos sitten ollaan jossain reissun päällä, niin sitten otetaan VPN ja ollaan näiden pöpösuodattimien suojaamassa tilassa, ja tietysti pöpösuodattimien yksi hyvä puoli on, että saadaan näkyvyys, mitä tapahtuu. Jos tänne ilmestyy joku korkattu kone, niin se rupeaa hälyttämään, ja sitten voidaan tehdä tarpeelliset liikesarjat. No, mitä tässä sitten niin kuin tapahtuu? Eli yksi juttu on tietysti se, että tosiaan kun ne sovellukset menee sinne pilveen, ja sitten tämä meidän toimintatapa muuttuu paikasta riippumattomaksi, niin ei ole enää tarvetta mennä sinne kotipesään, avata VPN. Kuinka moni avaa VPN, kun te menette himaa? No, valtaosa. Et mun täytyy sanoa, että mä itse en tyypillisesti avaa VPN, koska aika suuri osa palveluista on tarjolla tuolla. Tietysti on paljon täällä kotiverkossakin, mutta aika paljon löytyy suoraan pilvestä. No, tässä tietysti menetetään paljon näkyvyyttä, ja millä näkyvyyttä, kontrollia, suojausta, millä me saataisiin se takaisin. No, toinen asia on sitten tämä salaus. Eli nyt tämä yhteys niihin palveluihin, niin se tuppaa olemaan salattu tänä päivänä. Ja nyt sitten hieman tekninen kalvo, älkää peljästykö. Kaikki tietysti tietää, että SSL-liikenteen määrä kasvaa, mutta se, mikä ei ole ehkä niin laajalti tiedossa, on se, että standardit menee koko ajan sellaiseen suuntaan, missä yksityisyyden suoja paranee. Ja ne menee siihen aika kovalla vauhdilla. Tässä on nyt yksi esimerkki siitä, on tämmöinen kuin TLS 1.3, uusin versio TLS:stä salatuista HTTP-yhteyksistä. Ja nyt sitten tämä on tällä hetkellä aika monella saitilla. Jotta sitä pystyy käyttämään, niin pitää ottaa vähän tämmöisiä uudempia versioita Firefoxista tai Chromesta, mutta ihan käytettävää tekniikkaa. No, nyt sitten tässä on sitten oikealla vaan ihan otettu tämmöinen TCP-dumppi, katsottu, että mitä sieltä palvelimelta tulee, kun tämmöinen TLS 1.3-yhteys on päällä. No, sieltä ei oikeastaan saa mitään selville. Ja tämä on iso juttu siinä mielessä, koska
ennen me saatiin, nähtiin varmenne. Me pystyttiin siitä varmenteesta näkemään paljon, että mikä palvelu siellä on päällä. Nyt me ei nähdä oikeastaan niin kuin yhtään mitään muuta kuin IP-osoitteet. Ja jos me ajatellaan IP-osoitteita, niin yhden IP-osoitteen takana on tänä päivänä tyypillisesti kymmeniä satoja web-sivustoja, eli siitä IP-osoitteesta ei pysty hirveästi päättelemään. Näkyvyys pienenee. No hyvät uutiset on, että sitä, mistä mulla ei ole tässä kuvaa, niin se paketti, joka menee sinne palvelimelle päin, niin siinä meillä on vielä semmoinen server name, identifier-kenttä, mikä on selväkielinen toistaiseksi. Mutta kova kuhina on, että mahdollisimman nopeasti sekin saataisiin salattua, jolloin oikeastaan on niinku äärimmäisen vaikea saada mitään selkoa, että mitä siellä kulkee, mitä sovellusta siellä kulkee, onko se edes mitään HTTP:tä. Eli ollaan menossa sokeeksi tämmöisen niinku liikenteen tarkkailun suhteen. No tietysti joku voisi sanoa, että voidaanhan se purkaa, ehkä, mutta käytännössä tämä TLS 1.3 tarkoittaa sitä, että salauksen purkaminenkin menee tosi vaikeaksi. No sitten se kolmas asia, eli nämä uudet laitteet, mitä sinne verkkoon tulee. Et uusi laite nyt sitten voisi olla vaikka joku pakastin, jossa sen pakastimen toimittaja seuraa, että missä lämpötilassa joulukinkut on paikallisessa K-marketissa. Ja se on tietysti olennaista, koska todennäköisesti se pakastin on ostettu palveluna. Eli sillä toimittajalla on vastuu siitä, että ne joulukinkut pysyy viileänä. Tai sitten erinäköiset päätteet, infotaulut, kamerat. Kaikkihan nämä on jotain palvelimia, tyypillisesti Linux-palvelimia. En tiedä, kuinka usein näitä päivitetään softiksia näihin laitteisiin. Onko joku kuullut, että joskus päivitettiin johonkin tämmöiseen vehkeeseen softikset? Et haavoittuvuuksiahan niissä on ihan varmasti niin kuin missä tahansa käyttöjärjestelmässä, ja mikä niin kuin näissä on kaikkein hienointa näin niin kuin hyökkäjän kannalta on, että ne tarjoaa semmoisen loistavan piilopaikan muodostaa semmoinen paikka, mistä kukaan ei varmasti ikinä kato, eikä sitä tulla koskaan paikkaamaan sitä haavoittuvuutta, eikä sitä tulla vetämään sileeksi sitä laitetta, koska ei ne ihmiset, jotka niin kuin tällaisia systeemejä hallitsee, niin ei niitä kiinnosta se IT, niitä kiinnostaa vaan se, mitä se tekee. Eli trukin pitää kulkea riippumatta siitä, että missä Linux-versiossa se nyt sitten sattuu siellä olemaan. Miten näitä hanskataan? Ja miten me saataisiin näkyvyyttä siihen, että nyt meillä on se infotaulu sitten niin kuin korkattu ja se ottaa yhteyden meidän toiminnanohjausjärjestelmään ja imuttaa sieltä asiakastietokantaa, mitä nyt infotaulun niin kuin ei pitäisi normaalisti tehdä. Mutta mä oon insinööri ja insinöörithän, kun tulee ongelma, niin keksitään ratkaisu. Vaimo ei pidä tästä ominaisuudesta, kun vaimo kertoo mulle hänen ongelmistaan, niin hän sitten kysyy, että koska sä voisit lopettaa kertomasta näitä ratkaisuja näihin mun ongelmiini, mutta mä vaan sanon, että en voi lopettaa, koska on insinööri. Eli mitä ratkaisuja tämmöisiin niin kuin uuden IT:n ongelmiin olisi tarjolla? Ja otetaan ensimmäiseksi tämmöinen yksi tekniikka, joka mun mielestäni on ehdottomasti kaikkein aliarvostetuin tietoturva-telemetriikan mekanismi, millä saadaan tietoa verkosta. Onko arvauksia? Ei ole T-paitaa antaa palkinnoksi nyt tässä vaiheessa. Kahvitauko on vasta kohta, mutta se on nimipalvelu. Ja miksi tämä nimipalvelu on niin hyvä tekniikka saada tietoa siitä, mitä verkossa tapahtuu? No ensinnäkin sitä käyttää kaikki. Jos haluaa ottaa yhteyden johonkin palveluun internetissä, niin tehdään nimipalvelukysely, jotta saadaan se oikea IP-osoite selville. No, tämä on tietysti hyvä juttu. Mikä on toinen hyvä juttu, että sitä käyttää kaikki pahikset. No miksi pahikset käyttää sitä? Sen takia, että kenellekään ei ole niin tärkeää saada ketterä, vikasietoinen IT-infra kuin pahikselle. Eli pahiksen IT-infra koostuu erinäköisistä korkatuista palvelimista ympäri maailmaa. Siellä on saatu
saatu se oma pikku haittaohjelma pyörimään, joka ottaa vastaan komentoyhteyksiä ja sinne ohjataan asiakkaita. No, siinä on monennäköisiä riskejä. Voi olla, että toinen pahis tulee ja fiksaa sen hänen niin kuin haavoittuvuutensa ja pistää omat haittaohjelmat sinne pyörimään. Tai voi olla, että poliisi ottaa sen systeemi haltuun tai asiakas paikkaa sen tai mitä vaan. Oli mitä oli, niin pitää olla mekanismeja, millä pystytään asiakkaat ohjaamaan nopeasti semmoiseen palvelimeen, mikä toimii. Ja nimipalvelin on tähän niin kuin se paras mekanismi. IP-osoitteet on helppo laittaa mustaan aukkoon. Nimipalvelimellähän voi ohjata näitä erinäköisillä mekanismeilla. No toinen etu on, että nimipalvelimella me voidaan ulottaa tietoturvan suojaus paitsi siihen meidän omaan kotipesään, niin kaikkiin käyttäjiin, riippumatta siitä, missä he ovat. No miten tämä homma toimii? Pilvipohjainen palvelu, koska nimipalvelu on globaali, internetissä toimiva ratkaisu. Pilvessä on se hyvä puoli, että se pystyy käsittelemään paljon dataa, pystyy havaitsemaan pahat domeinit hyvistä domeineista mahdollisimman nopeasti, koska tänä päivänä, jos puhutaan internetin tietoturvasta, niin kysymys on siitä, että kenellä on eniten dataa, ja sen ison datamäärän pohjalta pystyy kehittämään hyvät algoritmit, jolla löydetään se paha sen kaiken hyvän joukosta, ja sitten tämän pohjalta sitten tekemään sen suojauksen. No meidän tuote tähän on semmoinen kuin Umbrella. Onko joku kuullut tuotteesta nimeltä OpenDNS? No joo, tämä on aina käy tämä sama juttu, eli OpenDNS tästä on kuullut asiakkaat, Umbrellasta ei. No, meillähän Siskolla on sellainen tapa, että kun me ostetaan joku yritys, jolla on hyvämaineinen, laajalti tunnettu tuotemerkki, niin me vaihdetaan se. Ja tosiaan tämä on se OpenDNS-tuote, jota nykyään Sisko myy nimellä Sisko Umbrella. Ja mikä tässä on hienoa, se on markkinoiden helpoiten käyttöön otettava tapa suojata web-liikennettä ja tarjota näkyvyys kaikkeen liikenteeseen. Ja se suojaa käyttäjiä paitsi siellä omassa toimipisteessä, niin myös sitten reissulla. Kaikki homma lähtee siitä, että ohjataan nimipalvelukyselyt vaan sinne meidän nimipalvelimeen. Kaksi nimipalvelinta, resolver1.opendns.com ja resolver2.opendns.com. En muista nyt niitä IP-osoitteita, vaikka pitäisi. Samat IP-osoitteet joka puolella maailmaa toimii ei hidasta liikennettä, usein jopa nopeuttaa. Eli käytännössä toimipisteen nimipalvelimessa, jos siellä on tällä hetkellä niin sanotut forwarder-määritykset, jolla siis ohjataan internetin nimipalvelukyselyt, esimerkiksi vaikka internetpalveluoperaattorin nimipalvelimiin, käännetään ne vaan tänne OpenDNS:ään ja se on siinä. No, miten sitten hoidetaan ne liikkuvat käyttäjät? No sitä varten tarvitaan pieni softakikkare, joka on tässä. Eli nyt tällä hetkellä mulla ei ole mitään VPN:ää päällä, mä oon täällä ihan nakuna netissä. Mutta koska tämmöinen softakikkare on tässä mun laitteessa, niin se ohjaa mun tekemät nimipalvelukyselyt sinne meidän nimipalvelimiin, lisää siihen semmoisen identifioijan, joka kertoo, että se on Siskon laite, Lähteenmäen Mäkki, ja sillä tavalla saatan suojauksen ja näkyvyyden myös näihin liikkuviin laitteisiin. No, mitä tämä käytännössä tämä näkyvyys sitten tarkoittaa? No luonnollisesti, jos joku laite on vaikka korkattu, ja sieltä otetaan sitten yhteys komentopalvelimeen, joka sijaitsee jossain netissä. No, ne nimipalvelut sitten näkyy tässä näin punaisena, että ollaan oltu yhteydessä pahaan paikkaan, nähdään mikä laite se on. Saadaan näkyvyyttä siihen, miten Lähteenmäki käyttää työaikaansa web-surffailussa, jos tämmöiset kategoriapohjaiset raportoinnit kiinnostaa. Voidaan tehdä rajoituksia, esimerkiksi tietyt verkko,
tämmöiset palvelinkategoriat, kuten vaikka aikuisviihdepalvelut tai jotain muuta sellaista, on blokattu tai tämän tämmöistä. No, yksi semmoinen monen mielen päällä oleva asia on kiristyshaittaohjelmat, lunnasohjelmat, mikä on semmoinen yhden sortin epidemia tänä päivänä ja erittäin menestyksellinen liiketoimintamalli pahiksille. Sillä ne saa rahaa, jotta ne saa sitten palkattua uusia koodareita, jotka pystyy tekemään hyviä uusia haittaohjelmia. No, miten tämmöinen DNS-pohjainen tietoturva auttaa kiristyshaittaohjelmissa? No, nyt se pointti tässä on se, että jos se kiristyshaittaohjelma tulee nyt, niin kuin se tyypillisesti tulee sähköpostin liitetiedostona, sieltä tulee joku Word-dokkari ja sitten sitä klikataan ja pitäisi laittaa makrot päälle, että näkee, mitä siellä tapahtuu. No okei, sitten se käyttäjä tekee ne väärät liikesarjat, niin se haittaohjelma ei rupea välittömästi salaamaan työasemaa, vaan se käy hakemassa netistä sit ensinnäkin sen varsinaisen salausohjelman ja sitten käyttäjäkohtaisen salausavaimen, koska tietysti joka ikisellä asiakkaalla pitää olla oma salausavain, muutenhan tämä menisi liian helpoksi tämä homma. Ja tämä komentokanavan muodostaminen, niin siihen käytetään nimipalvelinta, koska nimipalvelu tarjoaa sille pahikselle vikasietoisen ketterän tavan päästä sieltä työasemasta kiinni siihen omaan infraan, joka sitten tarjoaa salausavaimet ja tarpeelliset softakikkareet. Se oli DNS-pohjainen nimipalvelu. Ja tämä DNS-pohjainen tietoturva, ja tätä itse asiassa meillä on demokin tuossa heti ulkopuolella, jos kiinnostaa, niin voi tulla katsomaan. No, entäs sitten nämä IoT-laitteet sun muut? Meillä on nyt näitä erinäköisiä pakastimia tai logistiikkapäätteitä tai ties mitä vehjettä, ja meillä ei ole pienintäkään havaintoa, että mitä ne siellä tekee. Ja tietysti kaikista hienointa olisi, että jos saisi vaikka näkyvyyden siihen, että mitä ne on tehnyt viimeisen puolen vuoden aikana. Sanotaan nyt vaikka, että meillä on tapahtunut nyt joku iso räpsy, jotain pahaa löytyy, jotain meidän tavaraa löytyy internetistä ja nyt kovasti kiinnostaisi tietää, miten se sinne joutui, millä me voitaisiin viedä, kääntää kelloa taaksepäin ja katsoa, mitä meidän verkossa on tapahtunut viimeisen puolen vuoden aikana. No, jos nyt haluttaisiin tehdä ihan niin kuin tämmöinen vimpan päälle tietoturvallinen verkkoratkaisu näillä ihan niin kuin Siskon parhailla käytännöillä, niin mitä kaikkea siinä komponentteja siinä olisi. No yksi asia olisi verkkoon pääsy. Siellä puhutaan tämmöistä 802.1x:stä, jolla esimerkiksi katsotaan, että vaan laitteet, joka pystyy kirjautumaan verkkoon, voi tehdä sen. No tietysti tässä on semmoinen pieni hankaluus, että nämä IoT-laitteet, niissä harvemmin on kyvykkyyksiä kirjautua verkkoon, siellä ei ole 802.1x-kyvykkyyttä, siellä ei ole mahdollisuus ottaa varmenteita sisään tai sellaista, mutta me voidaan tehdä erinäköisiä temppuja, joilla me silti voidaan identifioida niitä laitteita. Voidaan ottaa käyttöön salausta laitteen ja verkon välillä. No, se ehkä menee sitten tämmöisiin vähän niin kuin kovempiin ympäristöihin, ja siihen nyt ei ainakaan löydy kyvykkyyttä IoT-laitteissa. No sitten voidaan tehdä segmentointia, eli minkä takia sen infotaulun pitäisi päästä kiinni meidän toiminnanohjausjärjestelmään. Ei sillä ole mitään tekemistä meidän toiminnanohjausjärjestelmän kanssa. Eikö se voisi jutella vaan sen infotauluohjaimen kanssa ja ladata sieltä ne tiedot siitä, mitä meillä on tänään lounaalla, läskisoosia, perunoita. Ei ole mitään syytä mennä koputtelemaan muita järjestelmiä. No, segmentointi on hyvä juttu. Tietysti kysymys on, että miten voidaan automatisoida se. Ja tähän sitten liittyy taas nämä pääsynhallinta-asiat, että millä me pystytään automatisoida ja saada ilman lisää operatiivista kustannusta aikaan tämä segmentointi. Ja sitten voidaan saada tuolta syvemmältä verkosta ehkä jotain IPS-muuri ynnä muuta näkyvyyttä. Mutta se, mihin mä nyt tässä kiinnittäisin huomiota tämmöisenä niin kuin uutena tekniikkana, on tämmöinen kuin NetFlow näkyvyys tai IPFIX-näkyvyys. No, NetFlow ei ole uutta. Se on ollut olemassa viime vuosituhannelta asti.
Ennen vanhaan tällä NetFlowlla hankittiin näkyvyyttä teleoperaattoreiden runkoverkkoihin. Sitä tuki semmoiset jääkaappipakastin laitteet, isoja kalliita. Mutta hienoa on se, että tänä päivänä tämä NetFlow-näkyvyys on kytkinten joka portissa. Eli me saadaan joka ikisestä portista näkyvyys siitä, mihin liikennettä menee. No, mitä se näkyvyys on käytännössä? No, se kertoo meille kohde, lähdeosoitteet, se kertoo protokollat, protokollaportit, kertoo jotain muita asioita, time to live tai tämän tällaista. No, tämä on tämmöistä metadataa siitä paketista. Oikeastaan se, mitä se ei kerro, on sen paketin sisälmykset. Mutta se nyt ei ole niin kovin iso menetys, koska se, niin kuin nyt oli puhe, niin se sisälmys on joka tapauksessa salattua. Eli saadaan tieto siitä, mihin se laite liikennöi. No, tämän lisäksi sitten riippuen siitä, että millainen se laite on, joka tätä NetFlow-dataa tuottaa, niin voidaan saada tietoa siitä, että mikä on sovellus, mahdollisesti urlista. No, url on aina salattu tänä päivänä, tämän tämmöistä. Voidaan saada tietoa siitä, että mikä on sovellusten vasteaika verrattuna verkon vasteajaksi. En tiedä, onko täällä verkkoihmisiä, mutta joillekin verkkoihmisille on joskus tapahtunut semmoista, että asiakkaat tulee sanomaan ja sanoo, että verkko on hidas. Tehkää jotain. En tiedä, onko täällä semmoisia. No, yksi löytyy. No, hyvä. Hyvä, että tämmöistä on. No, tässä on sitten niin kuin esimerkki, niin muuten tähän sit liittyy semmoinen asia, että ne käyttäjät sanoivat, että verkko oli hidas viime maanantaina. Oli muuten ihan törkeen hidas. Joo, mutta niin kuin, se oli viime maanantaina. Entäs nyt? No ei, nyt se toimii tosi hyvin. No, miksi et sä kertonut sitä mulle viime maanantaina? No, en mä silloin, kun mulla oli tosi kiire, kun piti asiakkaalta ottaa juttuja niin kuin postit-lapulle, koska se verkko oli niin hidas. Joo, mutta se mitä tämä vuodata, mikäli se laite, joka sitä vuodataa tuottaa, niin pystyy rikastamaan sen vuotiedon niin se pystyy antamaan tämmöisen käppyrän siltä ajalta, mikä halutaan. Eli mennä vaikka 2 viikkoa taaksepäin ja sitten katsoa sieltä, että vihreä tässä on SRT, eli Server Response Time, ja sininen on Network Round Trip Time. No, mitä tämä tarkoittaa noin niin kuin teknisesti? Sininen on three-way handshake, TCP three-way handshake, eli tämä syn-syn-ak-keskustelu, joka tapahtuu käyttöjärjestelmien välillä silloin, kun muodostetaan TCP-yhteys. Okei. Tyypillisesti hyvä indikaattori siitä, mikä on verkkonopeus, koska tämä tapahtuu nopeasti se asia. No, server response time on indikaattori siitä, kuinka kauan kestää, että siihen TCP-putkeen rupeaa oikeasti tulemaan palvelimelta tavaraa. Eli tällä tavalla me voidaan rikastaa NetFlow-tietoa ja saada näkyvyys suorituskykyyn. No, mitäs muuta me voitaisiin rikastaa tällä NetFlow-tietoa? Miten muuten me voitaisiin rikastaa NetFlow-tietoa? Yksi juttu on salausalgoritmit. Eli nyt, okei, jos sanotaan nyt, että kaikki liikenne on salattua, mutta silti jokaisessa salatusyhteydessä on metadataa. Tietoa siitä, millaisia varmenteita siinä käytetään, millaisia salausalgoritmeja, kuinka pitkiä avaimia. Siellä on paljon tällaista tietoa, mitä me voidaan kaivaa siitä salatusta yhteydestä. Ja kuinka ollakaan, niin kun tätä sitten tutkitaan, ja tässä on sitten tämmöisiä erinäköisiä akateemisia tutkimuksia aiheesta. Tästä kalvosta en ota vastaa kysymyksiä, mutta tässä on hienoa matematiikkaa taustalla. Pointti on siinä, että vaikka ne pahikset tekee haitakkeen, joka juttelee salatulla yhteydellä sen infran kanssa siellä internetissä, niin kun ne kirjoittaa sen haitakkeen, niin ne on ihmisiä, ne on laiskoja. Jos te olette tänä päivänä kattuneet, että miten sitä koodia kirjoitetaan, niin sehän tapahtuu Googlella. Eli kun on joku ongelma, niin sä googlaat, miten se ratkaistaan, sitten sieltä tulee näköisiä toolkitteja, sä latailet ne toolkitit, kasailet sen, ja sitten sulla onkin toimivaa koodia. No,
kuinka ollakaan, niin nämä erinäköiset toolkitit, ne tekee ne salatut yhteydet tietyllä tavalla, käyttää tietynlaisia yhteyksiä, ja nämä sitten näkyy siellä meidän normaalipopulaation joukosta, ja pystytään havaitsemaan tällaisia haittaohjelmien muodostamia komentoyhteyksiä, vaikka ne on salattuja. No sitten, mitäs muuta me voitaisiin tähän laittaa tietoa tämmöiseen, mitä meidän verkossa kulkee? Prosessinimiä, käyttäjiä, jotka on aiheuttanut sen prosessin. No tätä ei saada verkosta, vaan tähän me tarvitaan päätelaitetta. Ja sitä varten tarvitaan softakikkare päätelaitteeseen, joka antaa näkymän siihen, että mitä liikennettä päätelaite tuottaa. Ja tässä me voidaan sitten rikastaa tosiaan se NetFlow-tieto myös sillä, että mikä prosessi, mikä käyttäjä aiheutti tämän kyseisen liikennevuon. Meidän järjestelmä tämän vuodatan keräämiseen on nimeltään StealthWatch, ja siinä on muutama tämmöinen kiva ominaisuus. Yksi kiva ominaisuus on tämmöinen se, että mikäli verkosta kerätään se sama vuo useampaan kertaan, me näytetään se vaan kerran käyttäjälle, ihan vaan käyttäjäystävällinen ominaisuus. NetFlow koostuu, jos on yksi liikennevuo, koostuu itse asiassa kahdesta NetFlow-vuosta, eli toinen toiseen suuntaan, toinen toiseen suuntaan. Tämäkin näytetään yhdellä kertaa. Vuodatassa on se hyvä puoli, koska me ei oteta sitä tietosisältöä talteen. Tämä saadaan hyvin kasaan. Eli tämän takia voidaan tallentaa se vuodata kuukausiksi tai jopa vuosiksi, että saadaan se kyvykkyys mennä katsomaan taaksepäin ajassa. Ja sitten kaivetaan sieltä niitä anomalioita. Jos joku laite ottaa yhteyttä paikkoihin, mihin sen ei pitäisi ottaa, esimerkiksi se infotaulu ottaa yhteyttä johonkin muualle kuin sinne kontrolleriin, mihin sen pitäisi olla yhteydessä, nostetaan sitä hälytys. Jos se skannailee verkkoa, latailee ylimääräisiä määriä dataa tai jotain tämän tällaista, niin nostetaan siitä sitten hälytys. Mutta nämä oli kaikki tämmöisiä meidän oman verkon juttuja, mutta vielä siitä varsinaista pilvestä ei ole puhuttu mitään. Eli nyt jos niin kuin siirrytään käyttämään niitä pilvipalveluita, niin olisiko siellä jotain semmoisia ihan omia tietoturvahaasteita, joita olisi ehkä hyvä ottaa huomioon? Ja tässä 2 viikkoa sitten oli Hesarissa, oli niin kun mun ei ehkä pitäisi puhua mistään pilvipalveluista, koska mä niin kun luen vielä tämmöisiä selluloosalehtiä, mutta mä oon niin kun vanha ja käytän tämmöistä vanhanaikaista tekniikkaa. Mutta siellä oli kuitenkin tämmöinen juttu Hesarissa, joka nyt on kuitenkin Suomen suurin lehti ja journalistiikan edelläkävijä ja näin päin pois. Niin siellä oli arvostelu, joka kiinnitti huomiota, eli millaisia, miten olisi mahdollisimman näppärää suunnitella matka puhelimella. Ja mä nyt käänsin tämän englanniksi, mutta tämä oli tietysti suomenkielinen juttu, eli tämmöinen TripIt-sovellus niin on niin kuin tosi näppärä. Eli se nappaa sun lennot, hotellit, sun tämmöiset. Ja sitten esimerkiksi, jos olet vaikka lähdössä työkavereiden kanssa vaikka Berliiniin, niin sitten ei ole mitään sitä sumplimista, että mitkä lennot sä oot varannut ja minkä hotellin oot varannut ja tämän tällaista, vaan on niin kuin kaikki siellä ja tämmöistä. Ja se nappaa ne kaikki suoraan sähköpostista, ne tiedot. No tämä rupesi tietysti kiinnostamaan näin tätä asiaa. Siinä oli tämän toimittajan mukaan tässä oli kuitenkin muutama tämmöinen niin kuin huono puoli tässä sovelluksessa. Jos sinne laittaa passin sivun, niin sitten tarvii laittaa aina PIN-koodi, että se näkee sen passin. Sitten graafinen suunnittelu ei ollut mikään erityisen hyvä, mutta jos on tämmöinen järjestelmällinen matkailija, niin kuin hyvä juttu. No tätähän piti kokeilla tietysti heti, eli miten tämä homma toimii. Eli tällainen sovellus, mennään sinne, sitten hyvin helppo kirjautuminen, ja sitten tulee tämmöinen ruutu tässä näin,
Ja sitten kun painat siihen LO, niin sitten tulee success. Ja tämä on nyt tämä mielenkiintoinen juttu näissä pilvihommissa. Eli sä voit antaa pilvessä tämmöisiä oikeuksia sun dataan siellä. Esimerkiksi nyt sitten Tripitillä on tämän yhden klikkauksen jälkeen niin oikeus lukea mun sähköposteja. Mutta yhtä lailla oikeuden voi antaa esimerkiksi katsoa kaikki mun dokumentteja tai mitä vaan. Tämmöinen OAuth on semmoinen niinku pilvipalveluiden sisäänrakennettu mekanismi, jolla saadaan tämä näppärä, tämmöinen, niinku, että eri palvelut pystyy käyttämään dataa toisissa. Mutta näin niinku ihan äkkinäiselle niin ei tule heti mieleenkään, että mitä kaikkea tässä nyt antaa sille toiselle, koska tietysti sähköposti on aika kova juttu. Sitä kautta esimerkiksi pystyy resetoimaan aika paljon salasanoja sun muuta. No sitten Google kyllä kertoo tämän tosi selkeästi, jos sinne menee katsomaan sitä, että nyt sä oot antanut sun sähköpostin nyt sitten tämmöiselle Tripitille, että ei siinä mitään. Tripittiä vastaan mulle ei sinänsä ole mitään pahaa sanottavaa, että hyvin selkeät tarinat. Esimerkiksi yksityisyyden suojasta vähän ihmetyttiin, että miksi ne haluaa tietää myös ne web-sivut, joissa mä olin käynyt ennen kuin mä tulin sinne Tripitin sivustolle, mutta se on eri juttu. No mutta nyt sitten kysymys tietysti kuuluu, olisiko joku pahis vaikka keksinyt, että kuinka tällaista käytetään hyväksi? Ja onhan ne keksinyt. Eli tämä oli toukokuussa tämmöinen OAuth-mato tai pilvimato Jenkeissä, aika iso juttu, yli 100 000 käyttäjää. Googlessa, ja nyt tartutaan Googleen, mutta tämä nyt ei ole millään tavalla niin kuin Googlen juttu, vaan tämä OAuth on ihan niin kuin yleinen. Esimerkiksi jos te nyt vaikka kirjaudutte vaikka Spotifyhin, ja sitten Spotify antaa mahdollisuutena, että kirjaudu käyttää hyväksi vaikka Facebook-tunnareita, niin sittenhän sä voit antaa siinä oikeuksia, että nyt se... Eli nyt sitten se Spotify sitten näkee vaikka asioita, mitä sä teet Facebookissa, ja tällä tavalla sitten pystyy tarjoamaan sulle erilaista musiikkia, mikä voi olla hyvä juttu tai sitten ei. Mutta näin niin kuin hyökkäysmielessä, niin miten tämä mato toimi, oli se, että sä sait tämmöisen dokumentin sähköpostilla, missä luki, että sun kaveri, jonka sä tunnet, niin se oli lähettänyt sulle tämmöisen dokkarin, voisitte tsekata sen, klikkaat sitä, sitten tulee tämmöinen ruutu, missä sanotaan, että anna oikeudet sähköpostin käyttöön ja okei, no sitten sä näet sen dokkarin ja kuinka ollakaan samalla hetkellä kaikki sun kaverit sai sen saman sähköpostin, mikä tuli sulta, koska sä annoit ne oikeudet. Eli tämmöisiä haasteita. No sitten tietysti tämän on keksinyt nämä tämmöiset isommatkin pojat, eli tämä OAuth on nyt tavallaan tämmöinen aika yleinen hyökkäys. Ja tosiaan se ei ole pelkästään sähköpostia, vaan nämä oikeudet voi antaa mihin tahansa. No nyt jos sitten mietitään, että jos meillä on kaikki tavarat on siellä pilvessä, jossain pilvipalvelun tarjolta, niin millä me saataisiin näkyvyys siihen, että onko joku nyt antanut nämä oikeudet sitten jollekin kolmannelle osapuolelle. Ehkä se kyseinen käyttäjä ei tajua mennä katsomaan sinne kolmen valikon taakse, että missä, onko niitä oikeuksia. Tämä on tämmöinen niin kuin, tämä on ongelma. Toinen semmoinen käyttötapaus tämmöiseen niin kuin pilvitietoturvaan on se, että jos meidän toiminta on vaikka Länsi-Euroopassa, niin olisi se kiva tietää, jos johonkin meidän organisaation pilvitunnariin niin tulee paljon kirjautumisia Brasiliasta ja Kiinasta ja ties mistä. Tai sitten, miten esimerkiksi meillä Siskolla käytetään tätä, niin kun mä lähetän nämä kalvot Enterille, niin nykyäänhän tiedostojen jakoon käytetään tietenkin pilvipalveluita, ja meillä se semmoinen firman pilvipalvelu on tämmöinen box.com. Jos mulla lukee täällä semmoinen kuin Cisco Highly Confidential jossain kalvossa, niin sitten tulee niin kuin ei näin Lexa, ja se tiedosto menee karanteeniin ja näin tämmöistä. Eli tämmöiset niin kuin pilven tietoturvajutut, niin nämä vaatii vähän tällaista niin kuin uutta lähestymistapaa, ja se uusi lähestymistapa meidän tuotteena on nimeltään CloudLock, joka on yllättäen pilvipalvelu. Se ei tarvitse mitään softaa,
missään laitteissa, tai ei tarvitse mitään laitteita, jotka kuuntelisi liikennettä tai mitään tällaista, vaan se on puhdas pilvipalvelu. Miten se toimii? Se liittyy ohjelmointirajapinnoilla näihin pilvipalveluihin, jotka on teidän firman näitä hyväksyttyjä palveluita, ja sitä kautta saa näkyvyyden siihen, että onko siellä epäilyttäviä kirjautumisia, onko siellä annettu OAuth-oikeuksia kolmansille osapuolille, onko sinne palveluihin laitettu jotain semmoista materiaalia, mitä siellä ei pitäisi olla. Ja tämä sitten näytetään portaalissa. Ja homma hienous on se, että koska se on pilvipalvelu, niin sen saa nopeasti ajoin, eli puhutaan päivän parin käyttöönotosta. Ja oikeastaan tämä tuokin sitten mun esitykseni tähän loppuun, ja toivottavasti teille tuli muutamia ajatuksia liittyen siihen, että vaikka meidän verkkoliikenne on jatkossa täysin salattua, vaikka ne palvelut siirtyy sinne pilveen, vaikka verkko on täynnä kaiken maailman IoT-laitteita, joista ei kukaan tiedä mitään eikä kukaan viiti päivittää, ja vaikka käyttäjät seilaa, missä seilaa, meidän verkon näkyvyyden tai suojauksien ulottuvuudessa, niin silti on vielä töitä meille tietoturva-ihmisillekin. Kiitoksia. Olisiko tässä vaiheessa kysymyksiä? Anteeksi. No, näissä pilvipalveluissa niin tämä hinnoittelumalli menee niin kuin sierainpari pohjaisesti. Eli se on, pyritään, koska niin kuin pilvipalveluissahan tämä homman juoni on, että tämmöinen mahdollisimman helppo, niin tämmöinen sierainpari pohjainen hinnoittelu on semmoinen niin kuin helppo. Sitten tämä kolmas tuote, mikä ei ollut pilvipalvelu, vaan oli tähän sisäverkon näkyvyyteen vuopohjasta tarjoava, niin se hinnoitellaan sen mukaan, että montako vuota on. Mutta että jos mä nyt sanon tämmöisiä esimerkkejä, niin tuossa on esimerkiksi tämmöinen joku vaikka tämmöinen niin kuin tietotyöläisorganisaatio, jossa on vaikka, sanotaan vaikka 500 henkilöä, niin kyllä tämmöiselläkin organisaatiolla niin se järjestelmän hinnoittelu jää tuonne jollekin alta 30 tonnin. Mutta koska sekin on niin kuin tämmöinen puhtaasti virtuaalisesti toteutettava juttu, eli käytännössä, niin sit se alaraja on niin kuin hyvin pieni, jos vaan löytyy joku virtualisointialusta, mihin voi laittaa ne vehkeet pyörimään. Okei, hei, kiitoksia ja me ollaan tuossa tosiaan ulkopuolella, jos kiinnostaa, niin voi tulla katsomaan esimerkiksi tätä Umbrellaa tai sitten jotain näitä muita palveluja. Et hyvää iltapäivän jatkoa.